Kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mun niinku hymy jäi vielä siinä kohtaa, kun otti parkkipaikalla avaimen pois tai paino koneen kiinni. Niin... Mä oon Rautio Juuso ja mä olen Brightilla kuorma-autokuskina. Eli mun pääsääntöinen työ on ajaa autoa ja siinä ohjelma tee vähän ajojärjestelyitä. Et mä ajetaan äänivalo, videotekniikkaa, festarit, yritystapahtumat, messut. Se on ne pitkälti ne suurimmat. Meidän toimiala autojen näkökulmasta haasteet on ehkä siinä, että me ajetaan tai ollaan oikeastaan ajamatta me pelkästään terminaaliväli. Et ne paikat on hyvinkin pitkälti sitten festarikenttiä, kaupunkipaikkoja, jopa niin kuin puistoalueita. Tavallaan festarikentilläkin oma kokemus on se, että siellä saattaa olla, siellä on sitä porukkaa, mikä pyörii koko ajan jaloissa. Siellä on ihmisiä edessä ja sitten kaikille ei välttämättä ole ihan selvää sitä, että kuinka paljon sitä raskasta kalustoa siellä liikkuu. Niin ne asettaa omia haasteitaan ja sitten haasteita aiheuttaa myös tavallaan se, että kun niitä paikkoja ei ole kovinkaan harvasti, mihin me mennään, niin suunniteltu silleen, että sieltä tulee niin kuin isoja, ellei puhuta Hartwall Areenaa, messukeskusta. Mutta loput on sitten, ne on näitä kadunvarsia ja muita vastaavia toreja, puistoja. Mä arvostan itse sitä, että se on niin kuin helppo, simppeli käyttää. Tavallaan ei tarvitse murehtia, että mitä tämän kanssa tehdään. Ja tietenkin se, että mä itse arvostan sitä meidän auto, muutamisautoissa, että se on niin kuin, ne on suunniteltu siihen, mitä tehdään. Se on se, mitä mä arvostan eniten ehkä. Eli silloin se työteko on huomattavasti mukavampaa. Ja tietenkin se, että ne on turvallisia. Meillä on itsellään nyt ollut muutama uudempi Mersu firmassa ja mä oon aika hyvin tykästynyt niihin. Ne on ensimmäiset Mersut, mitä mä oon ajanut. Ja niitten kanssa ei oikeastaan ole sen enempää ollut murheita. Ja sitten toinen mä oon aina ollut se, että niin kun se uusi tekniikka, mikä tulee, niin se on kiinnostanut. Ja nyt sattui vielä silleen, että se tekniikka on niin kuin raskaassa kalustossa. Semmoista tekniikkaa vielä, joka niin kuin saattaisi tehdä sitä meidän työtä turvallisemmaksi, ettei mun tarvi ihan murehtia, että onko siellä välissä alla joku, vaan tavallaan on avustavaa tekniikkaa siihen. Kyllä se aluksi noi peilit oli vähän silleen, että se kestää sen hetken, kun siihen oppii. Mutta mitä tuossa ensimmäisiä niin kuin mutkia peruutuksia tuli, niin tuli semmoinen aha-elämys, että ainakin nämä peilit, jotka niin kuin seuraa. Sä näet koko ajan sen taka-akselin, että tossakin peruutti tuossa noin niin kuin pimeällä puolella, niin tavallaan nyt sitä ei enää ole pimeätä puolta, että yhtäkkiä sä näetkin ihan erillään joka suuntaan. Ja niin kuin mä sanoin, niin meillä on hyvin tärkeää tavallaan, että mitä vähemmän niitä pimeitä kulmia on, niin sitä parempi. Ja tässä jäi niin kuin tosi vähän pimeitä kulmia. Kun kuorma-autot on aina ollut semmoisia, että sä et vaan aina näe. Mutta kyllä tämä avustava tekniikka ja tavallaan tämmöiset peilit, mitkä näyttää hyvinkin pitkälti melkein koko kylje. Ja nimenomaan vielä siinkin tilanteessa, että vaikka mä käännyn, niin mä siltikin näen ton kyljen, enkä vaan sitä firman logoa tosta kontinkyljestä. Niin se tekee heti semmoisen, tavallaan vähän voisi sanoa semmoisen stressittömämmän olon. Liikenneympyrä on semmoinen, missä useasti jää niin kuin just se kääntyvä auto. Se jää sen peilin taakse. Mut nyt yhtäkkiä sen tavallaan sen edellisen liittymän näki huomattavasti selkeämmin, että tuleeko sieltä joku. Ainakin se PPC:n karttojen päivitykseen ja muut, niin se on huomattavasti tasaisempaa, mikä tietenkin loppupeleissä vaikuttaa siihen, että kulutukset pienenee. Niin kyllä mä pidän sitä aina kun saadaan kuluja pois ja tavallaan siinäkin, kun se tunnistaa edellä olevat autot, niin edelleen saadaan kulutus pois, saadaan ajoa turvallisemmaksi, niin ne mun mielestä on ne merkittävimmät tekijät siinä. Se, miten tää on nyt päivittynyt, että se tuntee liikennemerkit ja tavallaan se, että miten se menee kaarteisiin. Että se oli hämmentävä esimerkiksi liikenneympyrässä. Että tavallaan se jarrutti itse siihen ja sä vaan ajot siitä läpi. Että se oli aika, se oli tavallaan semmonen jännän, mutta hienon tuntunen ominaisuus. Tälle lyhkäisellä ajolla niin se vaatii lisää totuttelua. Se on muutama semmonen, tavallaan kun se auto tekeekin yhtäkkiä itse, niin se vaatii hetken, kun sä ymmärrät, että tavallaan luottaa siihen. Mutta heti kun siihen tuossa loppuvaiheessa ehti niin ymmärtää, miten se tekee ja miksi, niin tajus, että se on aika stressitöntä se ajo. Hyvään suuntaan mennä. Et en mä usko, että kahta kertaa tarvitsisi miettiä, jos joku kysyy, että otaksä uuden Actrossin ajoon, niin kyllä se olisi, jopa sen ottaisin ihan ilolla. Että tää menee hyvään suuntaan ja ei tässä nyt millään viittistä enää jättää tähän. Mieluummin mä tämän Tampereen veisin.
Mercedes-Benz. Trucks you can trust.